on Nikke ja Onka? pelataan vähän Forestia. Tää on aika vanha peli. Mä en tiedä onko se 2013 vai 2014 tehty. Hei, sori, mä keskeytän sun. Painetaan Spacea NY. Ei! Meni jo. Miksi? Miksi painat Spacea? Koska se skippaa sen mä alkuun jaksas, mä en pysty liikuttaa mitään. No, mä katon tän sitten. Joo. Eli siis mun katsojat, jos kiinnostaa näissä alku katsomassa sen mikä videolta. Joo. Tällainen lento. Tänne paikkaan, millä seuraava. Juu. Mä etin nopeasti se suuntaan tällä hetkellä. Oota, tää on mennyt rikki eikä me olla kuoltu. Jep. No niin. Nyt voidaan painaa skippiä. Joo, nyt sä voit kertoa tän pelin idean. Koska mä kerron silloin Tässä ihan. meidän semmonen poika on kidnappattu, tai siis sehän on meidän poika. Ei meidän, vaan siis mun molempien. Ja joo. Tätä olisi oikeesti tarkoitus pelaa yksin peliä, mutta tätä nyt kun pystyy. Pitää vähän syödä, mä etin täältä Mä aloitan kuvaamisen. Niin jälleen kerran mä aletaan spämmimään. Ja jos se nyt haluais olla hiljaa. Otetaan sit samasta paikasta, tieksä. Tuuks sä tänne? Otetaan samasta paikasta se kannuja. Ja seuraamaan. Tullaan tähän ihan kohta. Se oli ihan lähellä se paikka. Se taisi olla täällä. Otan keppejä tästä vähän. Siinä oli semmonen purojuttu. Tässä on vettä. Mä oon pelannut tätä aikaisemmin, me tehtiin viimeksi puumaja, mut se ei ihan edistynyt kovin hyvin. No ei edistänyt, kun mä jätin sinne aina vaan kämppimään. Ei nyt puuta tarvi, katso tyhmä minä. Mut näitä, Pitää löytää vaan se paikka, että me päästään sinne tosi hyvään paikkaan, mistä on hyviä kaikki juttuja. me ei ainakaan vedetä sen samaan paikkaan. Se on ihan lähellä, koska tossa oli toi. Se on täällä varmaan. Me ei olla laittamassa samaan paikkaan niitä meidän. Ei todellakaan ollut. Meillä on vähän medisenejä, onko mun meds, 200. Joo. Ja meidän pitää hankkia just paikasta pommit, tarvikkeita, ne on niissä yhdessä laatikoissa siellä punaisissa, niissä, missä yleensä traktorit, tiedätkö? Joo, kyllä varmaan kaikki tietää. Konteissa. Niin. Hei, nyt ala hakkaa meille peuroja, että saadaan ruokaa. Mä etin sen kunnon Mulla on jo aika paljonkin ruokaa. Mulla on vähän boost energiaa, sit mulla on vähän sodaa. Mä aloitin myrkyllisiä. Et sillä levis. Päätä mä en tarvi. Mä näin siinä, tiiäksä, No perhana, kun mä yritän löytää sen paikan. Älä sano, että tässä vaihtuu se mappi. Ei voinut vaihtua, ei tässä koskaan vaihdu mappi. Tässä on aina sama mappi. niinpä. Ja mä taidan tietää missä se on se. Se on siellä on semmonen kylä, ja sitten siis siinä on semmonen kallio. Siellä alhaalla on kylä, ylhäällä on puro ja hyvä puupaikka. Puumajan paikka. Tämmönen näyttymä. Koitan löytää vaan vettä niinku. No tuolla on tää meidän Mä ääres. taisin löytää, en löytänytkään. Onko se mitä sä luulit sitä manajapuuksi? Hei, tuolla on hylky. Veden hylky. Jep. Sinne ei varmaan tuu ketään. Joo, mut sinne ei myöskään mennä vielä. Mä en ite ainakaan halua tippua tonne. Haluuksää? Joo, todellakin. Mennään nyt peseytyä, ettei nää alkukakkalaat tuu No tänne. niin, mä yritän just etsiä sitä puropaikkaa. Tänne nyt muistaa missä se on se kalli, tai se, missä on se, mikä se onkaan, se luola. Mä en. Tää näyttää oikeesti tällä hetkellä ihan siltä, että tää mappi olisi nyt vaihtunut. Nuostikkeita. Niin sä menit. No et, Siellä. Vaikuttaako tää sunkin mielestä, että tää mappi on vaihtunut? Me ollaan vain eri paikassa. Siellä saa. Lataan nyt eka sinne lentokoneen hyllylle. Joo. Ja multa on tullut aikoinaan yksi Stranded Deep-video. Tässä on vähän samanlaista tyyliä ja näin, mutta tää on vaan 6 kertaa parempi. Mikä? Stranded Deep. Mikä se on se rantapeli. Mä ymmärrän mitä hienoa siinä on. Ei siinä oo mitään sellaisia hirviöitä. Niin. Paitsi haita. No se on kyllä paha, jos siinä tulee niinku yhtäkkiä haisu sellaista. Hyi. Mut ne ei oo niin. No, oho.
ne on näin niin nopeasti tuu. Tai sillä kun sä menet niiden lähelle, niin ne ei hakkaa sua. Tai yritä syö. Minun mielestä mä lähdin. Ei, miksi et ota näitä... Oota kun mä yritän etsiä, sun pitäisi lähteä suoraan tänne taakse. Huomio. Ei. Mulla ei jonkun... Keskitä paljon, mulla on 2... Aha, mä sain jonkun skinin. Kiva tietää. Missä oot? Sä oot siellä. Anna sama, mä menen tänne päin. Mä en löytänyt sitä paikkaa. Ei se nyt varmaan niin vaarallista. Ei. Tää nyt vaan joku paikka. Mä löysin ihan hyvän paikan. Täällä on tämmönen puu, missä ei oo lehti. Tää siis tuolla korkealla on. No, minä laitan vaikka sen siihen. Mä laitan. Laitoin jo. Joo. Ja tällä kertaa me tehdään tämmönen tavallinen. Joo, se on vähän isompi. Niin onkin ja se on parempi oikeesti, sinne mahtuu enemmän. Ai niin, on niitä lankoja, miten niitä? Ai niin, on näitä kloutteista. Niin, kuinka monta sulla? Sain yhden. Saatko sä yhden köyden jo? Mulla on... Oh. Mikä ihme tää on? Mitä hittoa? Ei mulla nälkä olisi, kato sitä mä... ruokaa. No, en mä voi antaa. Mulla on vaan 3 peuran tällaista lihaa, freshia vähän. Mitä ihmettä, mä tein jonkun oudon. Jaetaan sitten. Missä oot? No aion tehdä tätä nuotiota. Noin, mä sain nyt sen... Tän... No. Makkaan tästä vähän puuta. Crazy Cats is now playing Rocket League. Outo peli sekin. Mut älä sit hakkaa ihan vierestä, siitä sä voit vielä hakata, mutta et on... Älä ihan tosta vierestä, älä hakkaa tätä puutas. Ei kun itse asiassa tän saa hakata, tää on liian lähellä. Meni jo. En Hakkaa täältä. Katos, tuolla on kylä. Missä? No tossa. Niin on siellä, missä on kyllä? Mut siellä on lähellä se sellainen köysi, mä luulen. Ja sit sieltä pääsee tonne Ei, mut Manaloon. ei mennä ihan heti sinne. Ei nyt heti. Katso, kun me ollaan nyt lähellä, niin katsoisiko mennä peseytyy. Joo. Etsitään vettä. Mennään siihen vesipaikkaan, missä me oltiin. No, sitä mä oon tässä koko ajan yrittänyt etsiä. Metsillä levis. Mulla alkoi vähän keppejä. No haketaan. Mä laitoin sinne vähän. Paljon mulla on aika paljon keppejä. Ja mun vesi loppuu nyt kohta. Niin munkin. Täällä ei oo ketään täällä kylässä. Katsotaan tää kylä nopeasti. Mä oon täällä hyllyllä. Täällä on näitä pommitarvikkeita. Tulisitko tänne, missä mäkin oon? Mä en halua vajata yksin niitä, jos niitä tulee vastaan. No, mä oon nyt vähän pahemmassa paikassa. Ja tässä on joku kuollut ihminen. Täällä on 2 kuollutta. Tungettu. Mitä ihmettä nyt tässä kuollut? Aha! Mä löysin olutta. Kaljaa. Ei ollut kaljaa. Oli sodaa. Tää on ihan hullumesta tää. Nyt ainakin riittää juotavaa.
Tää on ihan hullu peli. Näin. Pystytkö sä antaa mulle sitä juotavaa? En mä valitettavasti. Yritän etsiä niistä sellaisista hyitä älyttävän näköistä. Onks mulla itselläni? Mä löysin jotain vaatteita. Ei oo tossa. Tuu hakkaa näitä bokseja, niin sä saat niistä juotavaa. Mä hakkasin niitä täällä koko ajan. Niin, mut tuu tänne kylään hakkaamaan niitä. Aha, okei. Mut hei, ei tehdä sitä vielä. Mä ajattelin, että meidän kannattaisi eka nyt No jos sä haluat nyt juotavaa, niin tuu äkkiä tänne. Okei, mä ajattelin, että tehdään talonkin pian valmiiksi. Niin. Mulla on nyt aika paljon juotavaa itselleni. Mä hakkaan näitä bokseja täällä. Evästä. Koska me tarvitaan vielä 29 tommosta. Mä Ja tsekkaan. tässä on se puroki. No, Tässä on tämmönen lammikko. sinne meni. Hui, mä pelästyin sun. Mä oon taas tää vaaleihonen. Musta tuli silloin yhtäkkiä ihan tummaihonen. Jep, susta tuli semmonen kaljupuru. Ei saa olla sitten rasistisee. Rasistisee. Ei saa olla. Hei, tuu tänne seuraamaan. Täällä on niitä sun juomaa. Tule! Ei niitä noin avata. No mä sain just, mut sä pöllit sen multa. Anteeksi, mut tuu nyt kattoo mistä niitä saa. Näistä bokseista. Tossa on yksi. Tässä on itse asiassa Ei, kun noissa mustista bokseista. niin, mut tästä saa klotia. Ei niistä No ei, bokseista. mut täältäkin sai, hei. Tästä saa. Ota niistä juotavaa. Minne ne lensi? Takanas. Tossa on ihan vitusti. Ota niitä. Kiitos. Lähettäisikö täältä pois? Ei täällä ole mitään outoa. Niin, mutta nyt tulee yö ja meillä ei ole sitä majaa valmista. Eihän nyt tossa. Onhan. Mä yritin sanoa sitä sulle tässä, mutta ei. Miksi et riko näitä bokseja? Mikä toi bugi oli? Koska mä haluan saada ton majan valmiiksi. Mä otan tästä vähän. Tuutko sä auttaa tän talonkaan? Joo. Tosta ei kannata, eikä tosta. Otan tästä tollasen. Tehdään sit tohon alas tollanen. Joo, ja ollaan nopeita tän talonkaan. Tarvitaan vielä 26. Ei tää hakkaa, tätä hakkaa. Tää sun netti vähän bugilogittaa vähän. Oikeastaan se on tää servu. Onko? Sullakin lakas, kato. Sun servu. Mulla ei lakaa nimittäin. Niin, mut silloin kun se ottaa vähän kerrallaan sitä. Häh? Se ottaa vähän kerrallaan noita. Ai saatana! No onneksi mulla on täydet, että. Mulla on Ai. enää... Oota, mä en ottanut yhtään tosta lämää. 17 enää. Nyt hakataan sitä puuta. Joo. Meidän pitäisi löytää näistä sen poika ja sit täällä on hirveästi bosseja, ainakin siellä maan alla sellainen lonkerojäbää. Mä oon vähän aikaa kattonut näitä. Mä en oo kattonut kauheasti, mä tiedän vaan minkä näköinen se bossi on. Katoinko sä? Ai. Katoinko sä eilen iPadilta? Siitä humpunailista. Hauskaa, kun sä tulit joskus 12:30 sanomaan IG-kuvas nais tai noise. Ei ollut muutakaan tekemistä. Onko se kohta valmis? Ne on näköjään Tarvitaan enää 7. 7 puuta. Mitä? Tää yksi tämmönen kameleontti.
Tommonen ihme tyyppi oli tossa puussa. Tää noin lagaa noin. Kisko. No, eiks ne... No... Tepatus kutsuu niitä vagiaaneiksi, kun on varaani, niin vagiaani. He. Eiks tätä saa Pelistä rikki? eikä tepatuksesta. Mitä? Puhuttaisiko vaikka tästä pelistä eikä tepatuksesta? Joo, ei. Mitä? Siis joo, ei kato, siis puhuta tepatuksesta, sitä mä tarkoitin. Enää 5. Tää on 4. 3. 4. 3. Mulla loppuu toi. Sori. Niin. Puu kaatuu. Pääst naisen ääni just. Älä sano. Mitä? Sano, että sentään on mies. Oot. Sä oot se samanlainen tummoihoinen. Oh, yeah. Noniin. Noin. Sinne pääsee täältä. No täällä on se ovi. Tää on pienempi vähän. Että no ei oo itse asiassa. Kato, tää on siinä mielessä parempi, kun voidaan katsoa, tuleeks niitä kakkaläitä tonne. Niin, tää on 6 kertaa parempi. Ja sit tästäkin näkee paremmin. Ja tää on nyt hyvä tämmönen puu, koska tässä ei oo niitä lehtiä. Tässä on tässä lehtiä, mutta ne on paljon korkeammalla. Jep. Kato, tästäkin alas näkee myös. Eikä onneksi Teen tänne tipu. tämmösen tulisijan. Joo, Ja se tulisija tulee joko tähän. sopii. Koska sit se riittää. Ei oo enempää kivi. Sad. Minä hakee. Äkki. Oota. Mä laitan... Pystyykö puita kantaa ylös? Ei. Mut tän pystyy glitsaa se, mutta et niitä pystyy laittaa täältä. Katsotaan. Ei Ha, se glitsaa. ei se glitchi auta. Kato. Me voidaan tehdä tänne muurit sitten vähän myöhemmin ja sinne sisälle varasto tai jotain. Joo. Käykö ne silti asuttais niinku näissä puumajoissa? No miksei asuttais? Koska ne on 6 kertaa turvallisempi. Jep. Kato niin. Taidan ottaa... Noin tää tuli sija on nyt valmis. En mä nyt halunnut vaan... No itse asiassa mä otan tällaisen aluksi. Perhana, Ei käydä ei. peseytymässä, tuu äkkiä. Seuraa. Missä sä oot? Eikö sä nää? En. Siellä. Tuu sokea. Sä oot. He. Kato, tossa on ihan lähellä lampi. Tää on itse asiassa parempi kuin se sun. Mä itse asiassa tarkoitin tätä paikkaa just. Jaa. No, harmi kun tässä on lähellä rantaa, you know. Mä pistin tässä slot 1. Selvisin. Joo, se Ei mennä nosti. vielä nukkumaan, koska sitten on keskiyö, kun me herätään. Jep. Se on ärsyttävää, mulla kävi niin ja sit mä kuolin janoon. Jouduin sinne luolaan. Yksin please. Miksi tää ei seivannut tätä? No kyllä se nytkin voi vielä seivata. Jaa. Slot 1. Mä en pysty painaa. Tästä tulee musta ja sit se tulee takaisin. Niin. Siis mä pystyn ainoastaan seivaamaan ne sinne slotteihin. Joo. Mä sit seivasin ihan turhaan kahdesti. Mm. No ei se varmaan niin Mä vaarallista. seivasin tän nyt semmoitteen, että niinku me molemmat päästiin tänne ylös. Tai ollaan täällä vähän. Mennään tarkkaille tähän ikkunaan, että näkyykö niitä. Ne pois. Siis anna mun mennä toiselle puolelle. Ärsyttävää. Sä voit kattoo ikkunasta, mä katun ovelta. No joo. Sopii iloon mieleen. Nyt on keskiyö. Näkee tosta kun painaa tota zetaa, niin. Paitsi mä laitan ruokaa tohon. Ei oo vielä keskiö. On, kato vaikka siitä kun lukee toi zeta. Ei mennä vielä nukkumaan varmaan. Mä laitan ruokaa tulee. Mulla on sit sooda ihan hirveesti. Medisenei 4 kappaletta. Mullakin on.
Joku lähetti Skypessä viesti. Älä nytten ignoraa vaan se. Ei kun siis mä pistin älä häiritse tilan tosta noin. Hyvä. Aina kun mä kuvaan, niin mä painan älä häiritse, tänä mä oon aina muutenkin. Joo, mulla sä katot, tiedätkö sä sen tuntee, kun sulla on iPadilla Skype, ja sitten se aina pistää sut onnellinen. Kyllä. Niin sen takia. No se on ärsyttävää, kun Nikolla on se, että tulee tai se on älä häiritse, sit kun se sillä yrittää soittaa, niin se on tiiäksä, mikä se on se, että nekin eri lailla, että sille ei voi soittaa, kun sillä on se puhelimessa se paska Skype. Mä syön tän. Oi. No voi berse. Nyt jotenkin menee paremmin, kun ei tuhlaa näitä juomia. Mun on kyllä ihan pakko juoda. Mä juon vasta sit, kun tulee se X. Mulla on onneksi näitä vielä 3 kappaletta noita lihaa, niin... No, mulla on taas tää. Hei, kuuliks sä? Eh. Mä luulen, että ne mutalammet tulee tänne. Joo, tuolla on yksi alkukakkala. Missä? Katso tuosta oven reunasta. Näetkö sä, kuuleksä sä ne? Joo, siinä. Mä näin. Hei, nyt on varmaan jo tarpeeksi keskiyö. Juu. Siinä se taas oli. Hyi, nää mutakeijot ei osaa pitää turpansa kiinni, nää on niin tyhmiä. Ne oli itse asiassa tyhmempiä kuin me. Tai ne oli... Mitä? On aamu. Mä koko ajan vaan mietin, että sanoin, että aamu. Aha, ruokaa tarvii vähän. Ja juotavaa tosi paljonkin. Mä en tarvitse juotavaa, koska mä join just silloin. Sit ruokaa tarvii. Mulla ei oo vielä sitä Xää siinä. Mä en vielä tuu, Miksi? koska mä syön. Aa. Mitäs tässä jaksossa vois tehdä? Ei jumala, jos mä humptaan yhden peuran. Mehän voitais tässä jaksossa mennä tutkimaan paikkoja. Joo. Tässä samassa jaksossa. Mut tehdään nyt toi ihme kuppijuttu, mihin saadaan noi puut siihen. Hae se sieltä paikasta, missä se olikaan. Mä täällä, Mä en saanut sitä peuraa. mä tuun alas. No mä tuun sinne. Tää voi, eiks tätä voi panna? Eiks tätä voi rikkoa? Ei, mut se voi olla nyt ihan tossakin. Tarvii vielä 6 tikkuu. Näistä saa paljon. Ja tehdään tää valmi. Noniin. Noniin. Just saman verran. Joo, lata siihen se. Ja yritän, mutta kun sä lyöt mua, niin on vaikea. Oota. Ärsyttävää, kun tota ei voi rikkoa tota. Mennäänpä kattoo tää kylä tästä nopeasti ihan loppuun asti. Joo. Mä löysin lääkkeitä taas. Nois. Tää mä löysin vähän vaatteita, lisää vaatteita, taas vaatteita. Mulla on aika kova nälkä. Katsisko laittaa ruokaa? No ei ole. Mä yritin just nyt tästä niitä peuroja. Joo, no yritän enemmän mettästä. Mulla on vielä 2 jäljellä niitä lihanpaloja. Nyt on tarpeeksi näitä lääkkeitä, jos tulee tiiäksä paha tilanne, niin voi syödä samalla ne. Sitten kannattaa etsiä semmosia kasveja, koska niistä saa niinku sitä janoa. Vai eikö siis niistä saa, Mä otan näitä, mistä saa sitä... otan soodaa valmiiksi. Heitetään tonne. Ja nyt on se X tossa janon kohdalla, jota juodaan tosta yhdestä tommonen. Tää ihmettä. Mä sain dynamiittia. Etkä. Näistä laatikoista saa dynamiittia. Nice. Sä näet sitten mun videolla vaikka. Että mä todistan sen. Jos uskot jo nyt, niin oot hyvä tyyppi. Uskon. Miksei? Kato, mulla on mulla on 4 dynamiittia. Mä katso, jos täällä olisi aukinaisia sellaisia laatikoita. Kattoo.
Mitä? Mikä merkki tässä on? Häh? En ymmärrä. Unohdat näet sen videon. Tarkoititko sä P-I-L-L-U? Just se. Ah, no. Ha! Rahaa. Mä saan rahaa tosta. Mä hakkaan hyi, tossa on toki yleensä sisäilmykset. Saakeli siitä niin. Mä otan tästä soodaa. Pysähdy. Aha, mulla on ihan täynnä nää soodat. Noin. Nyt mä sais sitä lihaa. Joo, mitä tää mun tyyppi sekaan? Se vaan alkoi hakkaa maata. Kato lisää soodaa. Ihan sikana soodaa. Jep, tää näet varmaan tulee spavnaa tänne enemmän, niin tää on hyvä paikka. Saa Kato, dynamiittia. saatko? Tää soodat vaan pamahti. Kato, mullakin on dynamiitti. Kokeillaan räjäyttää yksi. Ei. Mä kokeilen vaan yhden. No, mäkin koitan. Meikä Voi heitti voi. jo. Voi vittu, nyt räjähtää. Ei se edes räjähtänyt. Mitä ihmettä? Aina pitää sytyttää erikseen. Tyhmä. Tätä sytytetään. Voi ei, mä heitin. Älä sytytä, älä heitä vielä. Tätä sytytetään. Pari. Tossa. Tätä sytytetään. En minä tiedä. Ah. Häh? Nyt räjähtää. Tää on hirveän hyvä. Ei tuhlata, jos tulee tiiäksä bosseja. Joo. Tän videon nimeksi tulee dynamiittia. Nyt jysähtää. Älä tänne päin Me heitä. ollaan kuvattu 26 minuuttia. No ihan sama. Hei, täällä on tää luola. Täällä on luola. Joo, ja me lopetetaan tää video 30 minuuttiin tietysti. Joo, mut ei vielä mennä. Ei vielä mennä. Vai mennäänkö? Mennään sitten seuraavassa jaksossa siihen. Joo. Lisää dynamiittia. Can't carry anymore sodas. Niin. Liikaa sooda. Hei, etsitään. Onks tää lisää näitä dynamiitteja? Ihan hullu tää. Mä saan. Mikä mä saan? Siis nää dynamiitit on ihan hulluja. Mä sain flarein. Mitä hittoa? Niin flaregani. Niin. Mä en saanut flare gunia, vaan flarein. Aa. Tää paikka on hyvä. Meillä on niinku ehkä paras paikka ikinä meidän talolla. Joo, se mun servussa oli. Hyi, mikä paikka meillä oli. Jep, Pakko siinä myöntää se meidän. Se puumajakin kohta oli ihan syöpäpaikka. on- Niin, ja sitä paitsi se meidän puumajaakin oli aika syöpää. Jep. Tai siis se paikka, koska siellä oli ihan liikaa lehtiä. Täällä on sitten mun liha paistumassa tiedoksi. Joo. Hullu tää meidän paikka. Älä. Siis miten ihmeessä me voidaan just kylän luokse, eikä siellä ole ketään onneksi. Siis paljon mulla on näitä, mulla on nää 3 dynamiittia. Mehän kuvataan Mä en, 0,5 tunnin joo. videoita. Mä en sitten tuhlaa näitä. Eikö niin? Mitä? Kuvataan 0,5 tunnin forest-videoita. Kyllä, Mikä tallentaa taas? mäkin voisin. Sulla on ykkösen vaan. Nyt. Niin, mäkin tallensin. Ja jätetäänkö tää video tähän? Juu, tää oli nyt sen verran kiintoisakin. Joo. Ja tää oli ehkä kiintoisin mun mielestä ainakin eka jakso, minkä mä oon kuvannut. Jep. Mielenkiintoista. Mm. Joo. Ja What? nähdään ensi jaksossa. Mun osalta tää oli tässä ja varmaan sunkin osalta, että se varmaan jatkaa, jos en mäkään jatka. Joo, me jatketaan ihan juuri, mutta eri päivänä tulee se toinen jakso. Moro.